Joo, nyt ollaan taas täällä kohtuukorkealla. Täällä paikka on vielä lunta, tai oikeastaan onkin tosi paljon. Nyt ollaan varmaan jollain etelärinteellä ja maa on osittain jäässä ja paljon lehtiä, niin tässä kyllä taatusti on monenlaista ohjelmaa ja ajopohjaa, että voi sanoa, että on taas semmonen tekniikkakylpy, että se vaan, että itellä on ajokunto niin lopussa, että tuntuu, että jos tällä sykkeellä mennään seuraavat 3 tai 4 päivää, niin ei paljon viikkoa tiedä maailman menossa mitään.